Erittäin hyvää ja erittäin myöhäistä ajankohtaa. Itse kenellekin. Siin herrat ja naaset ja hermanet ja hermanettarit ja hessut ja nassut ja akut ja mikit ja lupuut ja tupuut ja hamput ja temput. Myös pari Pekka. Minun nimi on Ave, pelinimi on Fallout 3. Tänään me mennään tämän Fallout 3 loputukin läpi. Eikö tämä jakkeella liian sen 3 eikä Fallout 3? No, voimme sekin mennä läpi. Samaa se. Mennään kerralla kaikki läpi. Sieltä näkö. Eikö ole niin kuin te hurahtaa? Tulokeehan niin patka se turpa! Sitten, Ele jäti jännille paikalle, kun viholliset tuossa vaan se rynniä juoksee tuonne teorelle kilivun. Niin kuin pässit kevään laitumelle ja noitahan tuosta pitää sitten napsia ja napeeksia. Ja reviillä rato seuraavalla sitten jonossa. Lähetäpä siihen. Siis vaihtoehto Pasikaan mihin vaan pystyy vanhan videon sananlasku. Videossa missä asuu Pasi-niminen palakkasarja. Ja tämähän on viidekko missä Pasi asuu tällä tilapäisesti, mutta silti. Joten tämä on paikallinen sana, legit. Voitte katsoa Wikipediassa, jos ette usko Wikipediasta. Pedi. Onkohan kukaan syöttänyt Wikipedi-krepalia ikinä kohdassa? Kun päästä, niin päästään siitä läkehästä. Noin vain. Ei sitä tarvitse tehdä asiassa liian vaikea. Michael here. Mites tämä Michael D? Mike D. Mr. Hyön. Kaukana on, mutta ruikkapa. Ei pitäis noja ammuksia tuhlata, mutta kuumottelee tuo viimeinen rakettireino tuolla sillä tavalla, että tämähän se meille keksi ja meidän päämenoksi tai irrottamiseksi. Jossain vaiheessahan senkin on tuosta niinku tuon närren kohdalle käytävä. Pipewire. Kuulepa. Ei tuo nyt näköjään tuo pieri kuitenkaan. Ehkä se oli vaan niinku sen vuoron voimassa tai jotain. What do you want? Nyt nämä oltais ihan täällä asiallisesti käyttäytyvät ja jemassa. Sieltä se sniikkailee ja hiipii. Ahistava aukko. Sietää, että sillä ei mekään kiire. Sillä on joku kalina, jota ei voi lähettää tuonne niinku sen selusta. Time to sneak and peek. Mistä niinku lyhyen reitti meni? Tuohon se kyllä mitenkään voi ampua. Ellei sille sitten ottaa ranuja, mutta mä en oikein usko, että se heittäis sokkona. Ready. Tosin pistetään piilohommi ja vahtimaan tuotuksen. Tämä samoin pistetään piiloon ja mä en kyllä hetkeäkään usko, että se tulee tuosta. Jos tullaan, niin Monika Sandegard tietää, mitä tehdä. Alina voisi kans kipassa tuonne, koska se on tommonen sneaky. Vähän sneak peekis. Hyvä. Kaikkia tarvitaan aina asetellakaan. Antaan tämä tehdä sen siirto. Joo. Mielenkiintoinen siirto. Alina pystyy alistelemaan rikki tuon aijan, kunhan se rupesi yritti puhua. Aijan kalistellen pilalle ja pieneksi, kunhan se pääsee vaan siihen hollille. Aispapit täältä sillä aikaa takaosasta, kun jos ymmärrätte, mitä hän tarkoittaa semmoiselle slangille. Pasi ei tällä hetkellä on näkymätön, joka tarkoittaa sitä, että se on potentiaalista raketin ruokka. Mä oon kyllä hirveästi tuuttamaan tuosta esiin. Hommin kässis. Se ei osu sormilla. Absurd. Good ambush position.
Ambush position. Jos joku muu olisi ampunut tuota, niin mä voisin ampua sitä päähän. Otan kättä, että se olisi vähän epäakkuraatinen. Tämmöisillä oli hyvin ekat käjät. No! Näistä herrat. Kuuletko sinä perkele, jotta tässä toiset leitti? Siellä on Frank Repas vielä. Siinä me päästetään vielä päivät. Valina on kuitenkin vähän ohjella omia hommia. Nyt varmaan voi niinku taistelutyypillisesti tallentaa myös. Koska niinku tiedetään, tässä voi asiat pikaisesti lähteä kohti etelää, niinku sanot. Yes. Tuo sanonta pätee Suomessa. Ja sanotaanko täällä, että kohti Lappia, koska täällä on Lappi on tavallaan. Absurd. There exists a possibility that something of value can be found here. Kiitos diagnoosista, Hermanni. Sure. Missä se pasi luuraa jo piileksi? Tuossa on tuo Turbin takana. Kahta niin kuin vanha teki. Going. I shall not Kalina. Kalia. Kalimaa. My babusia told Kannaa. Kalia. Tietiä se. Yes. Understood. No niin, Kalina pääsi Uncle Krepaakseen. MD present. Sure. Siin voi tuossa asemissa ehkä varmaan kans. Punssi ehkä saattavista. Väliköistä. Ready to, Michael D. Hello. Hello, Jukes. Michael here. When I was little, I would hide from everyone. This will surprise them. Sneak attack. I was better at hiding than I was little. Hyvä yritysnumero. Mikäli oli. Hyvä yritysnumero kuitenkin. Kaikilla ei semmos. Se on vaikka mahalla. Punsku. Katsotaanpa. Jos voit katsoa tänne vähän ylemmälle tasanteelle tasolle. Michael here. Jos se vaikka tuosta pökäsee. Michael Jackson. Sillä on näköyhteys, mutta uskomattoman kaukana tuo vihollinen. Sen täytyy jatkaa elämänsä täällä ihan toisaalta. Pasi sen siihen, en tiedä. Pasi on aina valaaminen, sanoo hän itse. Katsotaanpa mitä se sanoo tuosta. Ei tykkää, ei arvosta. Overwatch yltää juuri tuohon reunaan. Livewirella ei yllä sitäkään vaan. Pääsikö se sitten jostain niin juoksee alas? En mä tiedä. Ehkä se voi pysyä nyt piilossa tämän vuoron. Monika hoittaa ja Ice hoittaa lopun. Kattokahan tätä kun siihen parvelle kun se nokkansa ulottaa. Niin jäsähtää nokka. Kato. Ne rakasarvesu. Veikolla. No! No niin, näyttää. Luck, luck, skill, skill. Luck, luck. Kaukana on. Kaukaisia asioita elämässä. Katsotaanpa, miten se kalikka täällä sivustossa. Olisiko sillä ja loppu. Nice. Ei oo valinnan varraa, saatana. Nyt. Let's move. Nice, German.
näin siinä käy, kun löydetään oikealle aikanaalle tiemme, niin homma soittu kuin tanssi. Vaaka mambo. Pysty jenkka. Tai diagonaali. Diagonaali disco. Jo vain saatiin diamond shipment. Shipment of diamonds recovered from the enemy. Ai sisään. Raketteja ja nelinelosia. Take all, baby. Ding, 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 ding. Sillä ei kyllä tarvitse tämmöistä mitään pacemakeria olla, ei se niin vanha. Mhm. Aa, tää on Mortar. Tässä pelissä on kyllä kaikki, se on loputtomasti kaikki. Pelissä ei voisi ikinä nähdä tämmöistä peliä. Michael here. Michael on samoin. Show me some blings, show me some cheddar. Show me some cheddar. Nyt stripper, mikä tuo on tuo symboli tuossa? Onkohan sinne joku... Ai niin, se on tuo weave padding. Okei. Okay. Weave. Weaver. I got a weaver in the morning. Onko Bunssi ansainnut ensimmäisen suojansa? Weaver. Weaver. Kommunikoi pitää samalla video, jos vaikuttaa pätkivän, niin se on vain illuusio. Digitaalinen illuusio. Muistatteko Pinball Fantasies? My first sexual fantasies. And my second. Jaha, Varsova-paktin ammuksia. Niitähän tarvii MD Live ja Ice kaikki. MD:llä ei ole yhteys. Repussa semmosia. Onko live-ekselle? Ei tee alkoi lavaa. Lavaamatta jättää. Sillä on noita ysimillisiä. Niitähän niitä kyllä riittää. Pistuula. Se pitäis käyttää sitä muutenkin pääasiassa just sen takia. Kallisarvoisia kuteja ja ammuksia. Ai sillä on vähän niitä. Jos vaikka laittaa sille vähän enemmän ja MD sitten. Michael. Mike. Mike. Michael here. Niin. I will lead. Vähän niin kuin Breaking Buddies. Breaking Buds. Ceasefire, mercenary, you have won. There is no shame in losing. Mähän informoin. Info tänne. Don't even think about trying to rescue him. On the mainland there is no other power no, but the less. Oh, it sounds cursed. When can we go? You may have bested me, but my life belongs to the Legion. I will not lie to you. I will report to Le Major and he will probably order me to hunt you down. It is not a big secret and you are honorable opponents. Eagle's Nest. The Major would enjoy meeting you in battle. Sem. Enää en ruppe tuollaisen vätyksen kanssa itkeni tappelemaan! Näin se on. Näkee me. Proud. Motherfuckers. Kali ja saa vaan vähän taso edelleen. Mikä se on? Semmoinen sniperi, niin sille varmaan tekisi jotain snaippausominaisuuksia. Dexterity. Sillä ei ole tarvitsisi teksturit, että se saisi siihen vielä mitään. Tuonhan niitä täälläkin. Remove. Se on agilityvä enemmän. Against flanked enemies. Ei kuulostu pahalta. High ground, flanked. Tehdään siitä vaikka flankeri. Se on meidän... Semmonen niinku... Siihen omistettu. Sille, siihen käyttötarkoitukseen omistettu perheenjäsen. Mikähän täällä ylhäällä? Onhan siellä joku. Pasvoi sinne kerran kurkkaa. No. Katsotaanpa, kun mulla tulee kilisee puheessa koko ajan. Pause ja... Jospa se nyt... Pitää vähän selvitellä aina asioita välillä. Bisneksiä ja avääriä ja Afrikkaa.
Afrikkola. No niin, MD. Keveri. Todella paskassa kunnossa oleva scrap pitää se samaan tien, mutta... Armor piirsi. HP, pute ja nato pate. Hei hei, älkää kaikki. Älkää kaikki tyhmälle. Kaikki tyhmälle koko ajan. Eikö se timantti? Eikö niin, saatiinhan me se. Search. Jätetäänhän nuo hommat. Mä en tiedä vaikuttaako, että kukaan nuo... Kukaan nuo tuolta niinku korjailee, mutta musta tuntuu, että LiveWire on se, joka... Parhaita on mekaanisia asioita, jos korjata jos sillä on väliä. Ainakin hakkeroissa voi. Alright. Hackable device. Katsotaan. So bossy. Hei. Mikä on ihan... When is my 15 monessa todellisuus pitää. Tästä okay. Täällä on tässä kakkos. Mans luukki. Well, this is cute. Well. Marksmanship. Tämä on taas niitä asioita, kun kaikki vois... Ai niin, I see. Kaikki vois sitä käyttöä. LiveWirelle voisin kyllä sen antaa. Ihan sen takia, kun mä tunnen, että me tullaan pitämään sitä porukassa. Ehkä sille voi antaa Kevlarin. Ehkä se voi antaa tuolle. I see. No, pistä sinä sitä. Aselaki on yhdellä. On sinä mulla yhdellään. Joo. Sitten, ei vissi ollut tässä muuta. Niin sitten, jos menet sinne kellariin. Täällä mennään porukalla sitten lopuksi. Aluksi mennään porukalla tänne katolle. Tuota, ettei siellä mikään niin jää silmään. We're going, right? Onko täällä edes mitään? Ei. Täällä on vaikka tämmönen turvahuone. Order accepted. Meitä on vajätetty taitokkaasti. Vastustaja tuntuu. Fine. Tänne voi. Test to the traitors. Hiasta tuommoinen aina tuolla yksitellä. Niinku ei jo, voi toinen kipasta sillä aikaa tätä pidempään rittiä toista. Likku toista. Ekoslefakke. Jos sä pysty sillä tavalla sitä koodia virittämään, että ihmiset ihan mihinkään mahdottomuun pystyvät. Sehän pitäisi laskea silleen monisähköisesti sitä, että eihän semmonen niinku... Tuo on ihan skifi-teknologi. Presently in attendance. Joo. Häkseroi. Tuhanteen. Aisille mahtuu kivasti onneksi reppu roinnuksessa. Tuo mennään varmaan varaa osiksi, mutta... Mietitään sitä hetken kuttua, kunhan hetki kuluu. Kuluu näin hetken toisella puolella ja katsotaan meitä. Olisikohan sieltä luuttautu enimmäkseen. Täällä oli sitten se miinakenttä ja jotain salaisuuksia kanssa. I think there are some items here we can use. Okay. Savage. Salvage garden. We're on our way. No, tuota Pasin kamppu. On sillä tapa cleanse-keittoa. Sitten tähän noita ennen tuota. No myykää se kissi. Tuukko siellä pellä? Tuukko seuraksemme. Detonator. Remote detonator. Niin, tuukko siellä tänne meidän kanssa pellä. Tyyliippa. Loppu kuva. Se on niin musta kissa kuulee. Täällä on niin hämärät valot. Taitaa jäädä katsojilla nyt kissa. Mirri näkemättä tältä. Tältä päivää. Jos joku näkee kotona, niin onneksi aloittaa. Se on kaunis asia. Mutta streamin osalta, niin... Nyt se tuota...
oli kissa näkeminen. I will lead. Tuolla oli jotain kans. Tai voi olla. Let's bounce. Onko sinne niin kuin lähettää vaikka yhden tyypin kahta tämmöstä? All right. Sitten tässä oli joku ansa, niin oliko se niinku, mistä mä tiedän, onko se niinku ammubox, eli onko se niinku joku räjähe? Ai se on mekaanika. No, ei sitä tullut onneksi hälyt. Lock frog, granaatti tänne ja ammuksi myös. Kiitos. No, näkyykö siellä mitään? Yes? No? Yes? No? Fix. Tätä ei varmaan pysty tyyliin ottaa mukaan sitä kuitenkin. Ei. On my way. No en tiedä, teikö tänne puolustajia koulutta, nehän vaan käyttäisiin. Tuo ihan hauska, että toinenkin olisi voinut mekaanikon niin lähettää taistelun tiimellyksessä ja korjata tuo jo vallat. No mikä se siellä? Toinen killi. Niin. Mikä sulle? Jättekö te molemmat vuorotellen sanomassa, että näin myöhän sen ajankohtana kissan pitäisi syödä iltä ruokaa, eikä ihmisen palata video. Meillä on näkemiseroja tässä asiassa, mutta miksi ei näinkin voi asian nähdä? Mutta ennen kaikkea tilanne on jännä sen kannalta. Yes. No mitä se on? Mikä se on kissalle? Hyppäähän siihen. Sen kannalta jännä homma, että tuota nyt saatiin tämä saari vallatuksen kokonaisuudessa, niin mihin nyt sitten lähdetään varmaan sinne mantereelle tai isommalle saarelle. En tiedä kumpi se on, minä en ihan hahmottanut, mille puolelle välimerta tämä sijoittuu. Varmaan siihen Intian kuva. Niin. Ennäksi menneen, mutta täällä on nyt niin Nyyppäsaari, eli tutoriali, on nyt ohi. Ja oikea pasi on löydetty selvästi tiimiin. Joten meidän sekkailut täällä. Niin, täällä näin Karibian merellä, niin saa jatkaa. Hyppähän siihen, niin. No niin. No joo vai. Hyvä. Sinne lailla. No eikö se ollut? Tuommoisen ne on välillä. Niin. Kyllä se siitä kohta helpottaa. Ruokaa on ja vettä on ja vessa on puhas. Maailmassa ihmisillä hyvää tahtoa. Kun kissa rupeaa 18 lähentelemään, niin sitä ei sen mieleen elikkästäkään aina arvoa. Mikähän näin päässään mahtaa sillä hetkellä. Kummitella. Olla kummi tai sitten se voi olla teillä. Kahtokaa nyt, miten mestarillisesti pasivainen raivaa näitä napsia. Ei mitään onko. Ai että, onko tämä edes pasi? Niin kuin olisitpa nähnyt pasi vaikka niin kuin Elden Ringissä tai tälleen. Siellähän se on elementissä. Isolla satana moukerilla vaan lyö kaikki. Niin lyö kuin olan takia lähtee. Mutta ehkä tämä niin kuin, ei tämä varsin tämmöinen räjähtävä olemus tullut meille aikaisemmin esille, mikä on ihan hauska itsekin tutustua Poslinon dynastian vaiheisiin. Ja olikohan se nyt sitten. No niin, no tässä on vaan Paul Travel. Village of Earning is a port sector. Eli meillä pitää varmaan niin kuin kävellä ja mennä sinne. Other land necessary. Ja nyt jos me halutaan niin vaikka sanotaan tänne, täällä on port, niin se on varmaan hyvä idea. Tämäkin ihan port kyllä. Mutta tämä on tässä vähän kuin tuntuu, että lähempi. Sinne ei mene kuin mitäs vuorokausi mennä. Mutta me voidaan ensiksi käydä tällä Erskassa. Erskassa ja tuota noin porisuttaa täällä sakkia. Niin katsotaan, että onko niillä meillä mitään ihan uutisia sanomista muuta.
Ainakin me voidaan käydä niille sanoa, että laiva tänne meillä pitää. Oho. No nyt yhtäkkiä keskelle pois. Eikö on pari. Mutta Huusiolle asuu. Riisipasi. Riisipasi. I never trusted Ula. Foreigners. And now, some foreigners helped us regain our freedom. But I guess what I am trying to say is... Thanks. No. I have been thinking what this monkey can do for you, and... I came up... Riismonkey. Ei ole valinnan varaa, saatana. Nuts and Bolts Magazine ja Famas Eyes. Famas, toinen Famas. Mutta kun ei siihen ammuspyssy. Annoksi. 5.56 tarvitsisi. Pasikin on ryöttävännyt jo kaikki melkein. Se saa siirtyä takaisin pistoli aika. Sitten myös kuvasukkaa sillä, että näitä en. Näitä en totta kai. Miten voisi? Olisi se nyt tyhmä. Jos ei kaikkea tarvitsisi kuljettaa manuaalisesti. Livewire here. Tuoppa LiveWire tuosta mekaniikkalehti. Se on niin hyvä muuten. Kalina on kanssa, nehän voisi niinku yhdessä kyllä korjata tavaraa, mutta... Tuntuu, että mä haluan kuitenkin, että joku on niinku ylitse muiden. Ja se on, että ne osansa tässä sopassa. Ja sitten, sehän saatti tästä vapaasta siellä. Papas and the papas. Älä tätä. Pitäköhän tällä yölläkkävä sanoa, että me ammuttiin sen poika, kun se oli mun lukku. Tuolla se vätyksen kanssa itkeni tappelemaan. Leave me to my... Hyvä on. Se oli tämä saari sille ja tämä jakso alkaisi tässä. Me varmaan lyö kokka, eli kokka kohti tuota mannermaata ja ruvetaan tästä varsinaisen pelin ääreen siirtymään seuraavaksi. Katsotaan minkälainen kokemus, mitä siellä on. Niin kuin näette, niin syvää maailma. Niemimaata on ja Notkelma ja Poroa ja Hannu. Sinne voidaan pistää Travel F5 Charlie Squad Route. 10 tuntia ja papuke ja narkki. Esther, mukava kun katoitte tänne asti. Tätä pitemmälle ei kannata juuri enää katsoa. Kannattaa siirtyä suoraan tässä kohti kirjoittaa kommenttia. Tila kanava ihmisiä, jos et ole tilannut. Jätä peukalo, jos tykkäät videosta, niin saadaan algoritmit pyrskyttää ja uutta kontsa kohille. Eipä sinne hyvää viikonloppua ja nakitonta päivää, mitä kenellekin. Hyvää yötä.